vaan Huber vaihtaa puolta, niin sitten tulee laukaus, Korpisalo torjuu, Korpisalo torjunta ja pitää myöskin varusteissa tuo kiekon näin löpöillä laukojana siellä ja Korpisalolta hyvä rauhallinen torjunta tähän alkuun. Vajaa 2 minuuttia pelattuna Accor Hotels Areenalla ja 0-0 lukemissa mennään. Aloitus Suomen puolustusalueelle. Sallinen suomalaisaloittajaksi ja ketjuksi Savinainen, Sallinen, Pihlström. Tomi Sallinen, 67. maaottelu ja hänellä häviää tällä kertaa aloituksen Diaz. Diaz oli eilenkin isossa roolissa tuossa Kanadan kaadossa. Etsinen pakki ja kapteeni, näin tulee Suomen oikealta. Pihlströmiä tavoitellaan, mutta Pihlström ei kiekko odotusta saa painaa kuitenkin perään sinne. Nopealla jaloillaan ja kaivaa kiekko tulmauksesta hyvin. Kiekko Suomelle ja viivaan. Kukkonen, joka nyt näköjään on siis jäällä. Niin kuin Marimäki sanoi, niin muutama vaihto Lassille ainakin tulee. No tulee heti tässä avauserässä. Tosiaan 2 peliä hän katselee siellä remmi auki. Tuolla vaihtoaitiossa syvätäremme auki, mutta nyt on sitten Kukkonenkin jäällä ja kiekossa juuri. Kapteeni Kukkonen, tänään 179 maaottelu Kukkosella ja näin kapteeni vaihtoon. Suomi myöskin vaihtaa ja Joonas Järvinen antaa kiekkoa siihen Julius Honkalle. Honka tulee nätisti luistelulla siitä ja lyö kiekkoinen Genonille. Genoni ottaa kiekon hanskaansa ja siitä tulee... Siitä tulee peli katko, 17.27 on avauserää jäljellä. Tulee myöskin ensimmäinen rangaistus, tulee Tanner Richardille, tämä sveitsiläis rangaistus. Kun 2,5 minuuttia reilut on, se tulee tuosta tilanteesta. Tanner Richard, 2 minuuttia, joten hyvin alkaa siinä mielessä Suomen kannalta. Kyllä, Tanner Richard ryntäyksestä tulee tuo. 2 minuutin rangaistus, Suomi pääsee saamaan ylivoimaa. Suomi on saanut siellä turnauksessa 14 ylivoimaa, tehnyt 3 maalia. Siinä olisi vähän parannettavaa. Nyt on hyvä paikka näissä iskeä sitten jo heti. Ensimmäinen maali, kun kiekko on Honka. Honka vaihtaa laitaa näin. Pilkkula kiekkoa, Pilkkula antaa kiekko mennä sinne Kemppainen. Kemppainen sitten Genoa, puuttuu peliin.